toimintakyky, lähinnä inhimillisesti ajatellen vastaa koiran rohkeutta, kuinka se selviää uhan alla ja ilman uhkaa. Siinä on uhan alla tämä toimintakyvyn testi on toi kelkka, ja sitten pimeässä huoneessa katsotaan toimintakykyä ilman uhkaa. Että siellä on vaan se, että on hämärää, niin katsotaan sitten, että kuinka koira siellä suoriutuu, että halvautuuko se vai tekeekö se ihan hommia niin kuin kuuluu. Ja tämähän teki juuri niin kuin pienen koiran kuuluu tehdä, eli se etti pimeästä huoneesta myös mamman erittäin mallikkaasti, ja toimintakyvyn keskiarvo sitten tulee tänne niin +2 hyvä. Terävyys, siinä on erikoiskoettua seinä, missä uhataan koiraa ja katsotaan kuinka aggressiiviseksi se muuttuu vai antaako se heti periksi. Arvosana on +3, kohtuullinen, ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, että kyllä sillä pikkasen nuotti muuttuu, että se alkuun siinä vähän haukuskeli omiansa, mutta kyllä se sitten pikkasen äänensävy muuttuu ja kovasti piti tarkkaa mut silmällä siinä, että ei niin kuin hetkeksikään herpaantunut huomiokyky ja hirveän hyvin kesti sen hyökkäyksen ihan loppuun asti, että siinä ei mitään väistöliikkeitä kauheasti enää sitten tehty, että kovasti se siinä puolensa piti. Puolustushalu, siinä katsotaan teidän yhteistoimintaa sillä lailla, että kun saat siinä narun jatkona tukena koiralla, arvosana on +3, kohtuullinen, hillitty. Että se oli siinä hääräs siinä edessä, ja kun sitä ei ole opetettu, että leukoja pitää ihmistä vastaan käyttää, niin eihän se siinä irvistellyt, mutta kyllä sillä ihan selkeä halu oli mammaa puolustaa. Taisteluhalu. Siinä on, ensiksi katsotaan sitä leikkiäkin vähän siinä, mutta se on toissijainen se leikki siinä, että kyllä se taisteluhalu, kun koiralla sitä on, niin se näkyy näissä kaikissa suoritteissa, ja tällä se erityisesti näkyy tuossa kelkalla. Että keppiinkin se otti ja leikki sillä, mutta se ei ollut se juttu, mutta kelkalla näkyy, että tuollainen mörkö, niin kyllä sitä vaan vastustettiin ihan pienen koiran täydellä tarmolla. Eli arvosana on +3 suuri. Hermot. +1, hieman rauhaton, että pikkasen kuormittu ja lähetystä saatiin aikaiseksi, mutta ei se mitään pitkiä palautumisaikoja tarvii, että se hyvin, hyvin nopeasti unohtaa nämä paineet, mitä sille on tullut, että se on oikein hyvä ominaisuus kuitenkin. Temperamentti, koiran tarkkaavaisuus ja huomiokyky, kuinka se reagoi näihin ärsykkeisiin ja muuttuviin olosuhteisiin, arvosana +3 vilkas. Kyllä kun jotain tapahtuu, niin se heti siihen reagoi ja huomioi sen, eikä sillä lailla ole, että sillä mitään yliampumista tulisi siinä, vaan tosiaan on oikein sopiva se temperamentti. Kovuus sitten, eli kuinka hyvä muisti sillä on näiden ikävien asioiden suhteen. Eli ainoa paikka, missä se pikkasen osoittaa, että oli ikävältä tuntunut, niin oli toi tynnyri. Että se pikkasen sitä katto, mutta kuitenkin näissä kokonaisuutena, kun katsotaan, niin arvosana +3 kohtuullisen kovaa. Että ei se hirveitä stressejä ja paineita ottanut noista. Että se on tosiaan ihan valmis lähteä uudelle kierrokselle, että ei se pidä varmasti tätä paikkaa yhtään pahana. Luoksepäästävyys, +3 hyväntahtoinen, luoksepäästävä, avoin. Ihmiset on kivoja hyökkäysten jälkeenkin, ettei sillä mitään ongelmaa tullut siinäkään, että olisi vältetty näitä hyökkäyksen tekijöitä. Laukausvarma se on myöskin, eikä ei ollut se lähes kattelee tippuuksi jostain jotain, tai että oli niinku sellainen utelias suhtautuminen siihen yllättävään ääneen, että ei mitään pelon tapasta ollut nähtävissä. Pluspisteitä saatiin 215, miinuksia ei tullut ollenkaan, eli 215 pistettä kotiin vietäväksi. Oikein.